Janne joutuu uudestaan lukemaan tuohon, se olikin vasta tässä. Mutta se käy tossa todella helposti ja sit kun se on tommonen nopea osuus nyt. Joo, kato ja elää ja siellä se osu. Taisi osu. Lasi meni rikki. Kyllä. Ja nyt on kyllä... Osui johonkin silleen, että auto meni rikkikin kaikille. Kuunnella. Eikö siellä on niin paljon niitä nyt? Okei, sitä. Että siellä on kaiken maailman otti sen takia vaan vauhtia pois. Että... Ja nyt katsojille tietysti tiedoksi, että tuohon asiaan reagoidaan saman tien. Kuljettaja siihen ei pysähdy, aiheuttaa sillä vaaratilanteen, jos sinne jää. Ja lisää seetroja. Ja siellä on tällä hetkellä jo ryhmä menossa paikalle ja suorittaa ne toimenpiteet, joita tämmöisessä valitettavassa tilanteessa pitää tehdä. Ja näitä käy tietysti silloin, kun ajetaan tuolla savanneilla, jossa paljon villieläimiä on, niin tämä vaaratilanne on olemassa ja niille ikävä kyllä ei voi sitten mitään. Ja tossakin EP mun mielestä niin tosi hienosti otti vauhtia pois, että pyrki sitten ne seuraavat mahdolliset eläimet niin ja väistikin sitten niitä, että ei tuolla alueella näkyy olevan liikenteessä tosi paljon niitä, että ennenhän noiden autojen eellä meni niin helikopterit, jotka varoitti niistä, että nyt tulee eläimiä ja muuta, että sinne oli niin jatkuva yhteys kopteriin tuolta autosta.